Morjesta! Taas olisi mulla uuden videon aika. Ja nyt puhutaan puhtaasti autoista. Vaikka tuossa edellinen video olikin vähän jotain muuta aihetta, vähän voke-juttua ja sitä muutama katsoja vähän ihmettelikin, kun ei tullutkaan autojuttu. Mutta niin kuin se on, että elämässä on paljon muutakin sisältöä kuin pelkästään autoja, niin sen takia mä välillä teen sitten kaikenlaista muistakin asioista sitten näitä videoita, mitkä niin kuin asiat niin kuin koskettaa mua ja mistä mä tykkään tai mistä mä en tykkää, niin tulee vähän muitakin aiheita, mutta kyllä näissä autoissa nyt pääpaino on niin kuin nytkin. Ja nyt hyökätään sitten heti Volkswagenin kimppuun. Ei ehkä sillä tavalla niin kuin moni heti ensimmäisenä luulee, että mä haukun ne ominaisuuksiltaan, vaan nyt tämä niiden uusi markkinointikampanja, minkä moni on varmaan telkkarissa nähnyt, niin se on, musta se on niinku vähän, Volkswagen on halunnut näyttää siinä videolla omaa vahvuutta ja isolta ja niinku isoa ja suurta olemustaan, mutta itse asiassa päätyy näyttämään todella pieneltä. Ja mä sitten onkin tässä miettinyt asiaa, että onkohan oikeastaan Volkswagen tajunnut, että mitä ne niinku tekee tällä asialla. Eli kerrottakoon nyt niille ihmisille, jotka kyseistä videoa ei ole nähnyt, niin tällä videolla automaailman yksi tämmönen talviautoilun legenda, eli Saab, yrittää kiivetä mäkeä, mutta jää siihen paikalle sutimaan. Ja sitten siinä videolla on kaksi tämmöistä mielensä pahoittajan näköistä ukkoa. Toinen laulaa Off the Road Again ja sitten se Saab lähtee valumaan mäkeä alas. Valuu roskisten läpi ja kaikkien läpi. Ja hetken päästä tulee sitten kuvaan tämmönen uusi ID4 Volkkari, missä perhe ajelee tämän saman mäen yli ja ne lauleskelee iloisesti rallatellen, että on the road again. No, ajatus on varmaan ollut se mainostoimistossa äärimmäisen hauska ja näppärä. En tiedä missä oli Etelä-Saksassa oli suunniteltu, mutta toteutus on äärimmäisen kömpelö ja jopa ihan mauton idea tämmöiseltä isolta brändiltä. Eli se mainoshan itse asiassa alkaa siitä, kun siinä on kaksi tämmöistä tosiaan mielensä pahoittajan näköistä ukkelia nojaa lumilapioihin, karvahatut päässä ja ne kattelee, kun se Saabi sutii siellä kauempana mäessä. Sitten kohta se toinen näistä toteaa, että off the road again. No siinä mennään jo heti ensimmäisen kerran pahasti pieleen, että eihän se Saappi ole missään niin kuin pois tieltä, vaan se siis vaan sutii siinä mäessä. No nyt tässä mä oon alamäessä ja tuossa menee edessä joku harjaa lunta. Mielenkiintoinen näkymä. On siis pieni lumiharso, niin toi harjaa. Tuommoista niinku hiekkaa kun harjataan keväisin. Ja niinku, tai asfalttia putsataan tuommoisella harjalla, niin toi puut harjaa lunta. En ole koskaan tuommoista ennen nähnyt. No niin, eli tää Saab ei ole siis missään tieltä jumissa hangessa, metsässä eikä tämmöisessä, vaan ihan tavallisella pienessä mäessä sutimassa. Eli siinä ei ole tämmönen ihan merkittävä iso asiavirhe. Eli tällä luodaan tämmönen niinku virheellinen mielikuva, että talviautoilun legenda juuttuu tommoseen pieneen mäkeen ja ei pääse sitä mäkeä ylös. Tämä ei ole mikään sattuma, vaan tämä on ihan selkeästi mielikuvien ohjaamista. No, tällä Saabilla ajelee vanha pariskunta. Siinäkin luodaan taas tänne pieni mielikuva, että Saabilla ajaa vanhat pariskunnat. Ja sitten kun se Saab ei pääse siitä mäkeä ylös, niin se alkaa liukumaan renkaat lukossa mäkeä alas. Ja siinä katsojille sitten luodaan tämmönen mielikuva avuttomista autoiluista vanhalla Saabilla, että Saab ei pääse mäkeä ylös ja liukuu sitten niin kuin mäkeä alas, että vähän tämän vahingoiloisena naureskellaan asiaa. Mutta nyt on syytä pysähtyä tähän asiaan. Kysehän ei ole mistään maastosta, mökkitiestä tai muuten mistään pahasta paikasta, vaan ihan tämmönen normaali, tavallinen mäki. Jossa niin kuin suomalaiset autoilijat on aina tottunut ajaa tommosia teitä pitkiä etuvetoisilla takavetoisilla autoilla. Me iät ja ajat aina kiivetty mäki ylös.
Ja miten se nyt on mahdollista, että tämmöinen ikoninen talviauto on jäänyt tommoseen pieneen mäkeen sutimaan? Tullaan siihen pointtiin, kun zoomaat tarkkaan sitä kuvaa, niin tässä tulee ehkä tähän niin kuin videon kaikkein halventavimpaan asiaan. Zoomaat sitä kuvaa tarkkaan, niin se Saab on varustettu kesärenkailla. Et tässä kohtaa niin kuin paljastuu ehkä niin kuin koko markkinoinnin yksi niin kuin täysin kyseenalaisimmista asioista. Sitten kun tätä älytöntä kyseenalaisuutta vielä lähdetään jatkamaan, niin kaikkihan sen tunnistaa Saabiksi, vaikka siitä on kaikki logot poistettu. Keulaa on tekoälyllä muutettu, että se muistuttaa vähän B-Vectran 2-tonnisen maskia ja puskureita, ja samoin takavaloja muutettu, että ne ei tunnista Saabiksi, mutta kaikkihan sen nyt niin kuin sivuprofiilit ja kaikki se nyt Saabiksi tunnistaa. Eli mitä mä tämän sanoisin? Saabista on tehty lavaste, symboli, eikä todellinen tekninen vertailukohta. Ja sitten tosiaan hetken päästä tulee perhe uudella ID4 nelivetoisella sähköautolla ja lauleskellen, että on the road again. Että näin helposti uudella nelivetoisella sähkövolkkarilla pääsee tämän mäen ylös. Tämä on aivan käsittämätön. Tämä koko kohtaus nojaa oletukseen, että Saab on epäluotettava auto juuri talviolosuhteissa. Tämä on täysin niin kuin irrallaan täydellisestä niin kuin todellisuudesta koko mainos. Niin kuin kaikki tietää, etenkin me täällä pohjoisessa maissa asuvat, että Saab ei ollut pelkästään automerkki. Auto ei koskaan tavoitellut suurten massojen valintaa. Ja koko identiteetti perusi talvisiin pohjoisiin oloihin, lumeen, jäähän, pimeyteen ja kylmyyteen. Se merkki perustui autoihin, jolla mentiin töihin just silloin, kun muut jäi sutimaan. Saabin mainehan sen ei syntynyt mainoslauseista, vaan siitä, että ne toimi just silloin, kun niitä tarvittiin. Ja Saab oli muutenkin monessa asiassa ihan aikaansa edellä. Etuveto silloin, kun muut oli vielä takavetosia. Turvallisuus ennen kuin sitä tuli kaikkien myyntivaltti. Ja lämmitysjärjestelmät, jotka oikeasti lämmitti kunnolla. Ja mä oon nyt senkin asian tämän oman vanhan Saabin kanssa todennut näinä kunnon talvisina pakkaspäivinä. Ja moottorit, jotka oikeasti käynnistyi silloin kovilla pakkasilla. Saab rakensi luonnollisesti nämä autot ei minnekään Keski-Euroopan lämpimille boulevardille, vaan oikeasti pohjoisiin kylmiin olosuhteisiin. Se näkyi ja tuntui, ja siksi merkki sai tämmöisen lojaalin käyttäjäkunnan, jotka palasi ja pysyi merkissä vieläkin, kun merkin valmistus on lopetettu. Ja tässä on musta niinku tää syyt, miksi tää on täysin ristiriitainen, tää koko mainoshomma. No okei, Volkswagen-brändinähän sillä ei ole mikään kovin tahraton maine. Dieselgate, päästöhuijaukset, suuret ongelmat tiettyjen DSG-vaihteiden kanssa. Ne ovat takuulla jättänyt pysyvän muistijäljen monen autoilijan päähän. Ja nyt sitten vielä tämä mainoskikka. Ne ei ole mitään pikkuseikkoja, mitä on tapahtunut, vaan tapahtumia, jotka horjutti vakavasti luottamusta koko konsernia kohtaan. Ja sitten kun tämmöisen historian omaava merkki pilkkaa ja ivaa jo kuopattua poistunutta merkkiä, asema ei todellakaan tunnu itsevarmalta, vaan todellakin lähinnä puolustavalta. Ja tässä kohtaa niin kuin vertailu tämmöistä ikonista talvibrändiä Saabia kohtaan, niin sehän kääntyy jo niin kuin volkkaria vastaan. Saab ei ole koskaan joutunut selittelemään ja puolustelemaan mitään manipulointeja. Se ei ole koskaan joutunut tämmöisiin vaihteisto-ongelmiin ikinä valmistuksensa aikana. Saab taas kaatui strategisiin syihin, ehkä siihen, että autot tehtiin liian kalliilla, liian hyviksi, olivat liikaa aikaa edellä, mutta ei koskaan siihen, että se olisi pettänyt asiakkaidensa luottamuksen. Ja ehkä just sen takia
Saab elää yhä ihmisten mielikuvissa luotettavana ja rehellisenä automerkkinä. Ja sitten jos muistellaan vielä näitä yleensä automainoksia, niin kaikki vanhemmat meikäläisen ikäiset varmasti muistaa 80-luvulta 9-tonnisen Saabin mainoksen, jossa oliko niitä 3 vai 4 ukkoa lähti pohjoiseen mökkireissulle ja menivät saunomaan. Ja tietenkin sitten saunan jälkeen, mitäs muuta suomalainen mies tekee saunassa, kun lähtee ulos lumihankeen kierimään. No niinhän nääkin ukot lähti, mutta siellä oli pieni viima ilmeisesti siellä tunturissa ja sauna ovi meni säppiin, ei päässyt. Sitten yhdelle tuli kuningas idea, mutta hei, tuossa on Saappi pihassa, hypätään Saabia lämmöt päälle, niin ukot meni Saabiin naureskelemaan. Ja mä en nyt muista sitä, mikä siinä oli toi iskulause, mutta pohjoisin oloisin tehty, että voi mennä sitten vaikka pakkasella Saabiin lämmittelemään, kun sauna ovi menee jumiin. Niin Saab ei koskaan ole pilkannut ketään. Se ei ole koskaan osoittanut kilpailijoita. Se vaan antoi ymmärtää, että autos on lämmin ja sinne päästiin ja Saab pelasti tilanteen. Totta kai siis mainonnan säännöt on vähän erilaisia ja mainonta saa olla rohkea ja totta kai siis saa olla vertaileva. Sehän nyt tietenkin, se kuuluu siihen peliin. Mutta siinä vaiheessa, kun se tosiaan se vertailu kohdistuu merkkiin, joka ei ole enää olemassa puolustamassa itseään, se on täysin epäreilu tämä koko asetelma tässä vaiheessa. Luonnollisestikaan Saab ei voi vastata tähän huutoon millään lailla. Se ei voi muistuttaa, millä autolla Pohjolan syrjäseudut ajettiin läpi vuosikymmenten ennen kuin tuli mitään sähköisiä ajohallintalaitteita tai sähköisiä avustimia. Se tekee siksi tästä koko tempusta todella halvan olosen. Vähän samalla tavalla kuin ottaisit juoksukilpailun ihmistä vastaan, joka ei ole edes lähtöviivalla. Ironisesti kyllä kenenkään silmissään tämä ei nosta Volkswagenia ylös missään nimessä, vaan Saabia. Itse asiassa tämä muuten muistuttaa nyt kyllä niinku siitä tämä mainoskampanja, että miten vahva brändi Saab oikeastaan oli. Et jos Saab ei olisi tämmöinen legendaarinen talviauto, mitä se oli, niin eihän Volkswagenin tarvitsisi käyttää vertailukohtana vielä 10 vuotta merkin valmistuksen jälkeen kyseistä autoa. Saabhan oli vähän enemmän kuin automerkki. Se oli ajattelutapa. Se oli insinöörien ehdolla rakennettu kokonaisuus, jossa käytännöllisyys ja rehellisyys meni markkinointipuheiden edelle. Eikä Saab ollut koskaan täydellinen, eikä se koskaan sitä väittänytkään olevansa täydellinen. Mutta se oli aito, ja ehkä siksi just tämä markkinointikampanja koetaan todella epäreiluksi ja epäkunnioittavaksi. Ehkä se kertoo jotain myös tästä meidän tämän hetken ajasta. Kun tuntuu, että nykyään huomiota haetaan kärjistämällä, piikittämällä ja provosoimalla. Mutta joskus on kyllä hyvä muistaa, että hyvä maku, kunnioitus historiaa kohtaan on myös osa brändiä. Ne rakentavat luottamusta hitaasti, mutta varmasti. Ja se on se arvo, mitä ei voi mitata nelivedolla, algoritmeilla eikä markkinointibudjetilla. Tämä on sinänsä vähän hassua, että Volkswagen ei tarvitse Saabia näyttääkseen vahvalta. Päinvastoin. Todellinen itsevarmuushan näkyy siinä, ettei tarvitse astua kaatuneen päälle korostaakseen omaa asemaansa. Saab oikeastaan ansaitsee tulla muistetuksi siitä, mitä se oli. Pohjoisten olojen suunnannäyttäjä, insinöörityön taidon näyte ja automaailman omapäinen kulkija. Ehkä siksi just tämä Volkswagenin mainoskampanja ärsyttää niin monia ihmisiä. Ei sen takia, että Volkswagen olisi tehnyt niin hyvän auton, vaan siksi, että Saab oli aikanaan niin hyvä auto, ettei se varjo ole vieläkään kadonnut. Semmoisia ajatuksia mulla oli tällä kertaa.
Kiva, kun katsoit videon. Sillä aikaa, kun mä tässä kyhäilen uutta videoa, niin käy tsekkaamassa noita aikaisempia videoita. Siellä on jo aikamoinen kasa. Parisenkymmentä tai 30 videoa, niin käy sillä aikaa kurkkaamassa niitä, kun mä väsään seuraavaa. Ciao!